Kaikki eivät voi huononsaan sattuessa olla sisällä töissä. Näin on myös kauppatorin myyjillä. Vaikka kovilta syyssateilta on vältytty, voivat muut sääilmiöt olla riesana. No tässä nyt, kun on ollut, sanotaan nyt puolitoista viikkoa, on puhaltunut koillisesta koko ajan, että kyllähän tämä hirveän kylmä täällä on. Kaikilla on suurimmiten talvivaatteet jo. Lämpimänä pysymiseen ei ihmeellisempiä taikatemppuja torikauppialta löydy. Laitetaan toppatakkia, se on hyvä vaate, että ei tule liian kuuma välttämättä. Ja sitten hyvät kengät jalassa, villasukat ja hanskat on aika tärkeä. Nyt on aika kylmää tullut jo aikaisin, että nyt on aikaisin, melkein syyskuun alusta lähtien ollut jo lämmintä vaatetta. Vaikka kesä onkin kauppiaalle kulta-aikaa, on syksy ja talvikaudet yhtä lailla tärkeitä. Että siinä on sesonki tuossa uuden vuoden tienoilla. Ja silloin meillä on täällä kaasulämmitin ja kaksi toppatakkia päällekkäin ja hanskat kädessä. Ilmaston lämpeneminen ja säyseät talvet ovat kauppiaiden mieleen. Sitten kun mäkin olen 30 vuotta ollut täällä, että kyllähän ne on aika lepposat kelit nykyään. Että niin kuin näit tuossa oli vissiin puolitoista viikkoa sitten, niin Helsingissä on 100 vuodessa 6 astetta lämpötila noussut. Ei ole lumisia talvia, ei meri jäädy enää, eikä semmoista. Onneksi kauppiaiden ei ole pakko tulla töihin, jos keli ei ole inhimillinen. No ei, tietenkään jos on 100 tai muuta, niin silloin ei tulla, tai kova myrsky, niin silloin jäädään pois.